Nyt mä esittelen teille Marttisen nuorisokeskuksen. Tämä on 1,5 tunnin ajomatkan päässä Tampereelta ja sama matka on Jyväskylään. Nyt katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Kalastuksen lisäksi täällä voi tehdä myös paljon muutakin mukavaa. Me muuten käytiin täällä kalareissulla. Jos et ole sitä videoa vielä nähnyt, niin käy katsomassa. Linkki löytyy tämän videon lisätiedoista. Vidi. Ja kulttuuria pitää olla myös, nimittäin saunakulttuuria. Sisään olkaa hyvä. Marttinen haluaa koulia nuorista saunomisen harrastajia. Senpä takia täältä löytyy löylyt, jotka on viimeisen päälle. Tän saunan nimi on Vihtasauna. Täällä sijaitsee muuten kenties koko keskisen Suomen kiipeilijöiden hermokeskus kaikkine apuvälineideen. Ja uskottaa älä, talvella tuossa on jääkiipeilyseinä. Upeaa. Tätä Marttisen aluetta ympäröi 1,5 kilometrin mittainen luontopolku. Ja tämä on tehty siten, että täältä löytyy luontoharrastajalle mahdollisimman montaa erilaista metsätyyppiä sekä tietenkin meille temppuilijoille pientä kikkailurataa. Tämä Marttinen on täysin veden saartama. Ympärillä on isoja järviä, joita pitkin veneillen pääsee vaikka Tampereelle saakka. Siksi veneily- ja melontahommat on täällä suosittuja. Meloa voi järvellä tai laskea vaikkapa vieressä olevan Herraskosken alas. Talvella puolestaan hieno juttu täällä on pelastuspuku-uinti. Eli kävellään kuiva puvussa, pelastusasussa, heikoille jäille, pudotaan jäihin ja pelastaudutaan sieltä. Täältä löytyy myös lintutorni, josta on yhden päivän aikana bongattu jopa 45 eri lintulajia. Luontopolku päättyy perinnekylään, jossa on paljon hienoja vanhoja rakennuksia ja kaikkea muutakin vanhaa. Ihan käymisen arvoinen mestapaikka tämäkin. Täältä löytyy myös muuten vanha tuulimylly, joka on viroksi Tuuleveski.